sieltä. Ja juoksevat sitten siitä kovaa vauhtia läpi. Tällä lailla voi vähän aina välillä vahvistaa sitä, jos meinaa unohtua. Tai ohjaa tarkemmin. Ei, mutta se mä ohjaan sen tarkemmin. Ohjaa tarkemmin. Joo. Voidaan me päästään niin. Kyllä. Joo, joo. Rauhoitu. Vauhtia. Siis ottaa vauhtia siihen. Niin just pari askelta. Noin, hyvä. Hyvä.